Hei. Joo, tässä on asuntoesittely. Tietovälineestä lähdetään liikenteeseen. Pelijuttuja, koronaa. Tää olkkari. Villisikaa seinällä. Poroa toisella seinällä. Vähän työprojektia. Keittiö. Yökaapit. Jossakin ei tuukkaa. Kylppäripaikkaa pääsee tästä läpi. Tuolla on joku ruokakomero. Niin sanotusti. Kylppäri on tässä matkalla. Voi tiskaa vähän kaulasareita. Matka jatkuu eteinen. Näkyy meidän makkari takana. Vierasmakkari. Vähän pakkia. Meidän makkari. Meillä on Samu poika. On Katin taidejuttuu vähän sen seinällä. Nyt ollaan palattu siihen olkkarin lähtökohtaan. Sitten spurtataan eteiseen. Lämmin sisävarasto. Pannaan vähän tuikkuu päälle. Täällä on kaikkea jännää krääsää. Saapaspaari ehkä. Pääsee tykittää. Mennään ulos katsoa, näkyykö siellä mitään. Ei täällä näy mitään, täällä on pimeätä.